Ja Jumalan rauhaa. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 7:29 eteenpäin tuli mieleeni. Mutta sen minä sanon, veljet, aika on lyhyt. Olkoon tästä edes nekin, joilla on vaimot, niin kuin ei heillä niitä olisikaan. Ja ne, jotka itkevät, niin kuin eivät itkisi. Ja ne, jotka iloitsevat, niin kuin eivät iloitsisi. Ja ne, jotka ostavat, niin kuin eivät saisi omanansa pitää. Ja ne, jotka tätä maailmaa hyväksensä käyttävät, niin kuin eivät sitä käyttäisi, sillä tämän maailman muoto on katoamassa. Eräs käännös kuuluu, maailma nykyisessä muodossaan on pian mennyt. Toinen käännös sanoo, maailman järjestys on pian katoamassa. On mielenkiintoista elää tällaista aikaa. Luulen, että Paavalikin olisi hyvin kiinnostunut näkemään tämän ajan. Kun sanoin tämän kerran kotona, niin vaimoni sanoi, että kyllä hänellä oli tarpeeksi kiinnostavaa silloinkin elää. Tämä vanha maailmanjärjestys todella nyt natisee suorastaan liitoksissaan. Ja suuria muutoksia tapahtuu hyvin nopeasti. Ja on mielenkiintoista lukea, miten yhä useammat tiedotusvälineet puhuvat uudesta maailmanjärjestyksestä. Kukaan ei voinut kuvitella 2 vuotta sitten, että Itä-Saksa liittyisi Länsi-Saksaan ja Berliinin muuri muretaan, mutta tänään se on tosiasia. Neuvostoliitossa uhkaa suorastaan kaos. Ja niinhän se on kuulemma ennustettukin, että kommunismi kestää 70 vuotta. Ja 500 000 miestä seisoo nyt kummallakin puolella Kuwaitin rajaa. Tilanne on hälyttävä. Ei vain maailmalle, vaan sen tulisi olla sitä myöskin Jumalan seurakunnalle. Sen tulisi olla haaste ja punainen valo. Kaikki tulee muuttumaan. Ilmestyskirjassakin sanotaan 21:1 kirjoittaa Johannes. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä merta enää ole. Ja jakeessa 5 sanotaan, ja valtaistumella istuva sanoi, katso uudeksi minä teen kaikki. On vaikeata kuvitellakaan sellaista, että kaikki tulee muuttumaan uudeksi. Mikään vanha ei enää kelpaa uuteen maailmaan, joka on tuleva. Et sinäkään, jollet ole uusi ihminen. Raamattu sanoi, jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Siihen uuteen maailmaan, jonka Jumala luo, astuvat vain uudet ihmiset. Oletko sitä tänä iltana? Oletko Kristuksessa?
Oletko uudesti syntynyt? Oletko puhdistunut Jumalan pojan maahan vuotaneessa veressä? Onko sinussa Pyhä Henki? Ihmeellisintä minusta on kuitenkin se, mitä tulee tapahtumaan Israelin kohdalla. Se on kansa, joka nousee. Pari jaetta Raamatusta. Psalmi 110, jae 3 sanoo: Altis on sinun kansasi sinun sotaan lähtösi päivänä. Pyhässä asussa sinun nuori väkesi nousee eteesi niin kuin kaste aamuruskon helmasta. Kirjaimellinen käännös lienee pyhässä pyhyyden kauneudessa. Pyhyys on kauneutta. Kristuksessa mekin olemme pyhiä ja se on kaunista. Ei ole mitään suurempaa kauneutta kuin se, minkä Jumala on luonut Jeesuksessa Kristuksessa. Jumalan vanhurskaus ja Jumalan pyhyys, kun hän saa vallata meidät, ottaa meidät kokonaan omakseen. Me olemme kauniita Jumalan edessä. Mustia, mutta sangen ihania, sanotaan korkeassa vesossa. Ja tällainen tulee olemaan myöskin uuden tulevan Israelin kauneus, jota nyt tulisi meidän odottaa. Katsotaanpa vielä korkea veisu 6 ja 10. Korkeassa veisussa 3 kertaa kysytään, kuka, mikä. 6:10. Kuka on neito, joka ylenee kuin aamun koi, kauniina kuin kuu, kirkkaana kuin päivän paiste, peljettävänä kuin sotajoukot. 3:6 kysytään, mikä tuolla tulee erämaasta kuin savupatsaat, tuoksuten mirhalta ja suitsukkeelta, kaikkinaisilta kauppiaan hajujauheilta. Ja 8 ja 5 kysyy, kuka tuolla tulee erämaasta rakkaaseensa nojaten? Kuka, mikä? Israel. Pelastunut, Jumalansa löytänyt Israel, joka on löytänyt oman rakkaansa, Jeesuksen Kristuksen, ja tulee erämaasta, tuoksuten mirhalta ja suitsukkeilta, kaikilta kauppiaan hajujauheilta, Pyhän Hengen voitelussa ja pyhyydessä. Siitä neidosta on kysymys korkeassa veisussa. Tämä on Raamatun suuria salaisuuksia, joita on annettu meidän julistettavaksemme. Luukaan 21:29. On sana, jonka jo kuulimme tänä iltana. Jeesuksen oman sanan, ja hän puhui heille vertauksen, katsokaa viikunapuuta ja kaikkia puita. Kun ne jo puhkeavat lehteen, niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, että kesä jo on lähellä. Samoin te myös kun näette tämän tapahtuvan, tietäkää, että Jumalan valtakunta on lähellä. Jumalan valtakunta on nyt lähellä. Jeesuksen Kristuksen tulemus on lähellä.
Israelin suuri pelastus on lähellä. Suuri eksodus Neuvostoliitosta on tosiasia. Kansa, joka ei ollut kansa ja jolla ei ollut omaa maata, on nyt kansa ja sillä on oma maa. Nämä ovat valtavia todistuksia tälle maailmalle, jos se haluaa kuunnella. Siitä, että Jeesus elää, että Jumalan sana on niin ja aamen. On jo tungosta suorastaan Israelin maassa juutalaisista. Mutta me saamme olla varmoja siitä, että se tulee leviämään oikealle ja vasemmalle, niin kuin Raamattu lupaa. Tuntukoon se sitten miltä tuntuu. Vihollinen raivoaa sitä vastaan ja uhkaa heittää sen ulos maasta. Tämä pykälä on edelleen PLO:n liittokirjassa tai sopimuksessa. Olen siitä joskus kirjoittanut. Ja jälleen kerran kuulemme yhden arabivaltion, sen johtajan nyt Saddam Husseinin suulla saman uhkauksen. Tuntuu, että se onkin pääasia koko tässä kriisissä. Ainakin noin hengellisesti katsoen. Vihollinen on herättänyt tämän miehen. Aina vain Husseinin. Hussein oli nimeltään se Jerusalemin suurmufti, joka ensimmäisen maailmansodan jälkeen oli pahin juutalaisten vastustaja Jerusalemissa. Yasser Arafat on Husseinin sukua. Hussein on Jordanian kuningas. Hussein on Irakin johtaja. Merkillinen suku. Israelilla ei pitäisi olla mitään tekemistä Kuwaitin kriisin kanssa. Mutta niin, se vaan vedetään mukaan tähän. Ja ilmeisesti se joutuu heti sotaan, kun ja jos sellainen tulee. Uusi Gog on noussut. Meidän teologiamme kaipaa tässä remonttia. Niin kauan kuin muistan, amerikkalaiset ovat julistaneet, että Gog on Neuvostoliitto. Nyt se tuntuu hyvin vähän todennäköiseltä. Sen sijaan tuntuu hyvin todennäköiseltä, että se olisi Saddam Hussein. Siihen aikaan, kun Vanhan testamentin profeetat antoivat julistuksensa, pohjoinen maa oli aina Babylon, Assyria. Ja pohjoisesta se nytkin tulee tämä hyökkäys, joka uhkaa Israelia. Te olette kuulleet hänen sanovan, että hän voi ohjuksin tuhota 3/3 Israelia. Ja että sen ohjukset ovat, niistä on matka Israeliin vain 800 kilometriä. Tämä on uhkakuva Israelille. Ei ihme, jos siellä ollaan peloissaan. Saatana tietää, että sillä on vain vähän aikaa. Se panee kaikki peliin nyt, kuten 48, 67 ja 73 näissä sodissa. Heittääkseen Israelin ulos maastaan. Ettei Jeesus pääsisi tulemaan Jerusalemiin ja tuhoamaan sitä. Mutta Jumala on kaikki valtiossa. Ja me saamme uskoa, että kaikki tapahtuu
hänen ohjauksessaan, niin kuin kirjoitettu on. On jännittävää elää tällaista aikaa. Katsella, miten kaikki tapahtuu. Mitä me olemme Raamatusta lukeneet, mihin me olemme uskoneet ja mitä me olemme julistaneet. Miksi ihmiset eivät lue Raamattua? Tänään se olisi erittäin tärkeää. Me elämme ilmestyskirjan alkutapahtumia. Se on minun uskoni. Ja mitä sillä sanotaan? Ilmestyskirjan 6. luvussa sanotaan näin. Ja minä näin, kuinka karitsa avasi yhden niistä 7 sinetistä, ja kuulin yhden niistä 4 olennosta sanovan niin kuin ukkosen äänellä, tule. Ja minä näin ja katso valkea hevonen, ja sen selässä istuvalla oli jousi, ja hänelle annettiin seppele, ja hän lähti voittajana ja voittamaan. Toinen sineetti on sitten valta ottaa pois rauha maasta. Sota. 3 on nälkä. 4 on kuolema, tuonela, rutto. Näin alkavat sitten ilmestyskirjan kauhistukset. Tämä ensimmäinen sinetti, tämä valkea hevonen, mikä se on? On 2 mahdollisuutta, joista tulkitsijat ovat eri mieltä. Toiset sanovat, että nämä ovat herätyksiä. Toiset sanovat, ei. Kysymyksessä ovat hämäykset, eksytykset, harhaopit. Minä olen mieluummin viimeksi mainitulla kannalla. Ja näistä asioista olen kirjoittanut viime vuosina kirjat Matkalla utopiaan ja mitä Rudolf Steiner todella opetti, joita on tänä iltana tuolla myytävänä. Me elämme kyllä herätyksen aikaa, varsinkin mitä tulee Neuvostoliittoon. Siellä on herätys alkanut runsas vuosi sitten. Ja meidän on syytä rukoilla, että se valtaisi tämän maan, joka on nyt järkkymässä. Ihmiset ovat peloissaan. He ovat toivottomia. He näkevät, että ei ole tulevaisuutta. Elintarviketilanne on kurja. Nyt on Jumalan aika Neuvostoliiton yli 100 kansan kohdalla. Ja me saatamme joutua tilille, suomalaiset kristityt, ellei me tee nyt mitään. Siellä on suuri tyhjiö. Ja siihen tyhjiöön syöksyvät tänä päivänä harhaopettajat. Televisioissa saarnaavat mediot. Siellä suoritetaan henkiparannuksia. Kenneth Hagin on lähettänyt kirjansa yli 1 miljoonan Neuvostoliittoon. Steiner-kouluja perustetaan Moskovaan, Tallinnaan, Tartoon. Tässä vain eräitä esimerkkejä siitä, mitä siellä tapahtuu. Ellei me tee mitään, kristityt uskovat. Ellei me anna heille evankeliumia, tulee toinen, joka antaa oman oppinsa, joka vie kadotukseen. Suomen naapurina tulisi nähdä tämä valtava haaste, minkä Neuvostoliitto meille tarjoaa. Tämä antikristuksen uskonnon
joka nykyään käyttää nimeä New Age, eli uusi aika. Aivan uskomaton nousu maailmassa hyvin nopeasti on yksi ilmestyskirjan ennustuksien täyttymys. Koko ilmapiiri on aivan kuin myrkytetty uusilla opeilla. Vaimoni sanoi, että hän voi tulla tänne tänä iltana, koska minä en puhu mitään Steinerista. Mutta rakkaani, nyt minä puhun. Ajatelkaa esimerkiksi Steiner-koulua, joita on 500 ympäri maailmaa ja Suomessakin 16. Kuinka moni uskovainen on tajunnut, mikä on kysymyksessä? Tässäkään salissa. Kysymyksessä on antroposofinen lähetyskoulu. Takana on antroposofia teosofian haarautuma, joka tällä tavalla levittää omaa oppiaan ja uskoaan, joka on spiritististä, mytologista, ihmisen jumalaksi tekemistä, lapsiin. Ehdotan, että tämän vuoden huuhaa-palkinto annettaisiin Suomen eduskunnalle ja sen opetusministerille siitä, että se on antanut eduskunnalle lakiesityksen, joka virallistaisi Steiner-koulun ainoaksi yksityiskouluksi tässä maassa, korvaavaksi kouluksi. Esityksessä ei puhuta mitään kristillisistä kouluista, eikä mistään muustakaan. Maailman luterilaisimmassa maassa aiotaan eräs Luciferin perustama koulumuoto ottaa ainoaksi kouluksi virallisen kunnan koululaitoksen rinnalle. On kummallista, että tämä ei hätkäytä edes uskovia, ei edes kaikkia uudesti syntyneitä ihmisiäkään. Se on osoitus siitä, että me nukumme, kerta kaikkiaan nukumme. Tämä on väkevä eksytys. Ja on kysymyksessä impotentti, vastustuskyvytön yhteiskunta, joka elää suuressa luopumuksessa, ellei se osaa tällaista vastustaa. Ja on kysymyksessä impotentti kirkko, vastustuskyvytön kirkko, ellei se sano mitään tällaista vastaan. Minä olen noussut vastaan. Ja minua herjataan, minua pilkataan kaiken aikaa. Tiedän, millaisen ajan keskellä me elämme. Tässä on laukkaava, valkea hevonen, joka voittaa. Ilmeisesti se voittaa tässäkin asiassa. Koska meidän kansamme ei ansaitse mitään parempaa. Suurin osa tästä kansasta, myöskin kirkkojen ja seurakuntien jäsenistä, on hylännyt evankeliumin ja Jeesuksen Kristuksen omana vapahtajanaan, Herranaan ja Jumalanaan. Rangaistukset tulevat, tuomiot tulevat, ellemme todellakin herää myöskin seurakunnissa. Meidän tulisi tunnustaa uskomme myöskin vastustamalla kaikkea pahaa yhteiskunnassa, eikä vaan laulaa virsiä omissa rukoushuoneissamme. Se olisi tunnustus tälle maalle siitä, että Jeesus elää, että hänellä on seuraajia, joille usko on kallis asia, ja jotka välittävät siitä, ettei kaikenlaisilla harhaopeilla myrkytetä ja saastuteta tänä päivänä jopa lapsia. Me elämme toisen Tessalonikalaiskirjeen 2. luvun aikaa. Minun täytyy puhua muustakin kuin Israelista, koska harvoin pääsen teidän keskuutenne.
Jakeesta 3 eteenpäin. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla. Sillä se päivä, Herran päivä, ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. Ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Järjestys on siis se, että antikristus tulee ensin, sitten vasta tulee Kristus. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Tiedättekö, mitä tämä hengellisesti voi merkitä jo nyt? Se on kaikkien näiden New Agein eri ryhmien uskon pääteema, että ihminen löytäisi itsessään piilevän Jumalan. Aivan niin kuin hindulaisuus, buddhalaisuus, taolaisuus ovat jo vuosituhansia opettaneet. Tätä opetetaan nyt Suomen kansalle. Se on kierroin, ovelin ja röyhkein sielun vihollisen houkutus ja eksytys. Sillä sen se sanoi jo paratiisissa Eevalle ja Adamille. Aukenevat teidän silmänne ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Nyt se lunastaa tätä lupaustaan maailmanlaajuisesti yrittämällä tehdä ihmisistä jumalia. Ja sanomalla, ei ole mitään syntiä, ei ole mitään armoa, ei ole hyvää eikä pahaa, kaikki vain on. Kaikki on panteismia, kaikki on Jumala ja Jumala on kaikki ja teissä on osa Jumalaa. Teidän tulee vain löytää oman jumaluutenne ja sitten kehittää ja kasvattaa sitä. Ja tällä tavalla kasvaa henkisyyteen, jumaluuteen ja jälleen syntymisten, uudelleen ruumiillistumisien kautta päästä Jumalaksi. Tätä tietä nyt opetetaan. Me voimme kutsua sitä itselunastuksen tieksi. Ja se hivelee jokaisen ihmisen mieltä, koska meissä kaikissa asuu tämä pirullinen ajatus, johon jo Eeva lankesi. Minusta voisi tulla Jumala. Minä voisin tietää enemmän. Minusta voisi tulla Jumalan vertainen. Tämä on hyvin viekas ja hyvin vaarallinen houkutus. Ja sen me kuulemme tänään tiedotusvälineissä, lehdissä, kaikkialla. Se on tämän päivän toinen evankeliumi. Monen mielestä parempi, suuremoisempi, oikeudenmukaisempi. Minä kannan itse vastuun itsestäni ja tästä maailmasta. Minä voin itse kehittää itseäni. Minussa ovat suuret voimavarat. Minussa itsessäni on kaikki vastaukset. Mutta tämä on röyhkein valhe, mikä koskaan on esitetty. Sillä minä en ole mitään muuta kuin syntiin langennut, turmeltunut ihminen. Ja vain Jumalan poika Jeesus Kristus voi minut puhdistaa ja pelastaa ja armahtaa tästä tilasta, missä minä elän hengellisessä kuolemassa. Minussa ei ole mitään vastauksia. Jumala on vastaus, Kristus on vastaus, Jumalan sana on vastaus. Mutta minä elän tietämättömyydessä, minä olen sokea, minä olen matkalla kadotukseen. Huutakaa koko maailmalle, uskovat, te valehtelette. Emme me ole mitään jumalia. Me olemme syntisiä ja kadotettuja ihmisiä. Ja sitä ei osoita mikään niin selvästi kuin se, että Jumala lähetti oman poikansa kuolemaan meidän edestämme Golgatan ristillä.
Risti huutaa meille, sinä olet syntinen, sinä olet kadotettu, sinä olet matkana helvettiin. Tässä on ainoa pelastus, ainoa tie iankaikkiseen elämään. Minun poikani veren kautta. Mitään muuta pelastusta ei ole. Älkää eksykö. Kuunnelko vääriä profeettoja, joita on teidän keskuudessanne. Julistakaa evankeliumia niin kauan kuin aika on. Sillä tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Ettekö muista, että minä kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää niin, että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton antikristus, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä. Kenelle? Niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Tuon laittomuuden vaikutuksen meidänkin maassamme tunnen syvästi. Ja tuskin sinä olet hereillä, jos et sitä tunne. Uudesti syntynyt ihminen tuntee sen. Tietää, että nyt vihollinen vaikuttaa valheen kaikella voimalla. Tiedotusvälineiden, lehtien, radion, kaiken kautta, elokuvien kautta. Kristuksen viimeinen kiusaus oli yksi sen valtavia esityksiä, jossa Jeesus esitettiin pelkkänä ihmisenä, syntisenä ihmisenä, joka oli naimisissa 3 naisen kanssa ja sai 5 lasta. Ja Kotimaa-lehti kirjoitti, tämä oli aivan valtava osoitus rististä. Kuinka sokeita ihmiset ovat. Kuinka eksyneitä ja tietämättömiä he ovat tänä päivänä. Ja kuinka sinisilmäisiä he ottavat vastaan nyt mitä tahansa. Kunhan he saavat lapsensa Steiner-kouluun, mitä siitä? Tuleeko hänestä antroposoffi ja meneekö hän kadotukseen? Kun hän saa lapsensa hienoon, luovaan, älykkääseen kouluun. Antikristus asettuu nyt temppeliin ja pyrkii asettumaan ihmisruumiisiin, jotka ovat tarkoitetut Jumalan temppeliksi. Tämä on järkyttävä tilanne. Ei vain Suomen koululaitokseen soluteta tänä päivänä New Agein oppia, vaan koko meidän kulttuurimme. Koko kulttuuri pyritään muuttamaan vaihtoehtokulttuuriksi, ihmiskeskeiseksi kulttuuriksi, jossa ihminen korotetaan Jumalaksi, ihmistä palvotaan. Sitä kutsutaan Mikaelin kulttuuriksi, koska Mikael on tämän liikkeen suojeluspyhimys, ajan henki, kosminen henkiolento. Maailmanjärjestys on muuttumassa, myöskin meidän maassamme. Euroopan yhteisö on kuin antikristukselle räätälin työnä valmistettu Euroopan liittovaltio, omine tulevine armeijoineen, josta jo profeetta Daniel ennustaa Nebukadnessarin kuvapatsaan varpaissa.
Mutta ihmeellisin on sittenkin viikunapuun herääminen kukoistukseen. Kun kirjoitin Korkeaveisun selityskirjani Israel ja aamuruskon peura, näin hengessä, miten sisarukset tulevat kerran kohtaamaan toisensa Jerusalemissa. Ketkä sisarukset? Pelastunut uusi Israel, joka tunnustaa Jeesuksen Messiaaksi, ja kaikista kansoista koottu hengellinen Israel, Jumalan lapset. Tässä on kaksi morsianta, jotka kohtaavat toisensa, ja se on valtava hetki, kun Israel kääntyy. Mitä halailuja, mitä suudelmia. Emme ole kokonainen Kristuksen ruumis. Me olemme aivan kuin torso. Ennen kuin pieni sisko, josta sanotaan Korkeaveisun 8:8, että meillä on pieni sisko, jolla ei ole vielä rintoja. Ennen kuin tämä pieni sisko, Israel, kasvaa aikuiseksi, kypsyy vastaanottamaan Jeesuksen Kristuksen omana vapahtajanaan ja Herranaan, silloin Jumalan pelastussuunnitelma täyttyy. Silloin alkavat karitsan häät. Ja ehkä me, pakanakansojen kristityt, uskovat, olemmekin silloin vain morsiusneitoja. Matteuksen 25-luvun 10 neitsyttä. Ja morsian onkin Israel. Psalmi 45 kannattaa lukea. Tätäkin ajatellen. En tiedä, miten tämä asia on. Mutta sen vain tiedän, että Jumalan silmät katsovat alituisesti Israelia. Että Jumala rakastaa omaa valittua kansansa, eikä ajattele sen syntejä, sen luopumusta, vaan valmistelee kaiken aikaa Israelin pelastusta ja poikansa ilmestystä omalle kansalleen. Ja tätä meidän tulisi enemmän ajatella, kun lukea päivän uutisia. Koska se tapahtuu, me emme tiedä. Mutta haluan antaa teille hyvin tärkeän vihjeen, ja se on Danielin kirjan 12:7. Suomalaisessa Raamatussa sanotaan, ja minä kuuntelin pellavapukuista miestä, joka oli virran vetten yläpuolella, ja hän nosti oikean ja vasemman kätensä taivasta kohti ja vannoi hänen kauttansa, joka elää iankaikkisesti. Siihen on vielä aika, 2 aikaa ja puoli aikaa. 3,5 vuotta ehkä. Ja kun pyhän kansan 1 osan hajotus on loppunut, silloin nämä kaikki täyttyvät. Aapeli Saarisalo ja Risto Santala ovat jo sanoneet, että tämä on väärin käännetty. Ja jos me otamme sellaisia englantilaisia raamattuja kuin Scofield, Amplified Bible, Living Bible, niin ne kääntävät tuon jakeen lopun seuraavalla tavalla. After the power of God's people has been crushed. Sen jälkeen, kun Jumalan kansan voima on murskattu tai lyöty murskaksi, nämä kaikki täyttyvät. Tämä on hyvin loogista, kun me ajattelemme yksityisen ihmisen pelastusta. Sinä tai minä
tuskin olisimme uskossa, ellei Jumala olisi murskannut meitä. Ellei hän olisi suorastaan surmannut meitä, lyönyt maahan meidän omaa viisauttamme, meidän voimaamme, meidän itseriittoisuuttamme, meidän ylpeyttämme. Vasta sitten Jumala saattoi ilmestyä meidän elämämme, kun me polvistuimme. Kun me suorastaan lyhistyimme maahan ja sanoimme, Herra, minä en jaksa enää. Minulla ei ole enää mitään, millä auttaa. Tule sinä minun elämäni. Ja hän tuli, kiitos Jumalalle. Sillä hän kääntyy niiden rukouksen puoleen, jotka ovat kaikkensa menettäneet. Joko olet tullut siihen pisteeseen elämässäsi? Ehkäpä on hyvä kysyä toinen toisiltamme uskovina kymmeniä vuosia uskon tietä vaeltaneilta, joko olet tullut tähän kohtaan elämässäsi. Sillä me elämme kristillisessä kirkossa aivan järkyttävää menestysteologian julistamisen aikakautta, jossa myöskin tehdään ihmisestä melkein Jumalaa. Väitetään, että hänessä on joku jumalallinen kyky, joku uskovien auktoriteetti, jolla hän voi tehdä mitä tahansa. Jolla hän hallitsee demoneja, jolla hän käskee enkeleitä tuomaan itselleen rahaa. Näinhän Kenneth Hagin väittää. Tiedättekö Joni Erikssonin? Se amerikkalainen tyttö, joka sukelsi mereen ja katkaisi kaulansa, niskansa. Ja joka on rullatuolissa ja kirjoittanut kirjan Joni ja hyvissä käsissä. Tunnetteko? Ettekö? Tiedätte, niin. Hän sanoo näin, kun hän puhuu tästä asiasta. Nämä ihmiset tarvitsevat kunnon roiskauksen jääkylmää kärsimystä, niin sitten heräävät realismiin. Ja näin on. Tarvitsen jatkuvasti, vaikka olen lähes 40 vuotta ollut uskossa, tätä jääkylmää kärsimystä. Tajutakseni, että minä en ole mitään. Ja että Jumala on kaikki. Ja että minä voi tehdä mitään. En yhtään mitään. Vaan kaikki tulee Jumalalta. Tätä on pyhitys. Me kuvittelemme jatkuvasti, koska me olemme syntiin langenneita ja synnin turmelemia ihmisiä. Uskovinakin, vanhoina uskovinakin. Että kyllä minä nyt jo voin tehdä tämän asian. Mutta Jeesus sanoi, ilman minua sä et voi tehdä mitään. Ja tämä on herätyksen suurin este. Että me olemme omavaraisia ja itseriittoisia ja ylpeitä. Ja kuvittelemme, että me nyt jo osaamme. Ja me hyvin tiedämme nämä asiat, vaikka emme tiedä mitään. Nämä kuvitelmat on riisuttava pois, kunnes Jumala on meidän elämässämme kaikki, ja elämä on minulle Kristus, ja kuolema on voitto. Meitä riisutaan ja riisutaan, kiitos Jumalalle. Ja jos riisutaan yksityistä ihmistä, niin riisutaan myöskin kansaa. Ja Jumalan oma kansa tullaan riisumaan. Älkää hämmästykö sitä, jos se epäonnistuu, jos se joutuu tappioille seuraavassa sodassa. Sillä se on herätyksen edellytys. Se on kansan hengellisen pelastuksen edellytys, että sen oikean käden voima menee. Ja voima tässä on hebraksi yad, käsi. Oikean käden voima täytyy mennä.
jotta Kristus kelpaisi omalle kansalleen. Sen täytyy näin olla. Muuten ei ole uudesti syntymistä. Muuten ei ole pyhällä hengellä täyttymistä. Ei ole mitään oikotietä Jumalan voimaa, älä kuvitelekaan. Ei ole mitään metodia tai menetelmää. Jumalan metodi on se, että sinä kuolet itsellesi ja tälle maailmalle. Että hän saa sinut kokonaan, täydellisesti, 100%. Niin, että sinä olet kuollut tälle maailmalle ja maailma on kuollut sinulle. Että sinä olet kuollut omalle itsellesikin ja vihaat omaa elämääsikin. Näin Jeesus sanoo Luukkaan evankeliumissa. Sellainen kansa pelastuu. Sellaisesta kansasta, joka on kurja ja köyhä, niin kuin sanotaan Sefanian kirjan 3. luvussa, tulee kerran pyhyyden kauneudessa elävä kansa, Kristuksen morsian. Ja silloin kaikki täyttyvät. Mutta mikä on meidän tehtävämme? Seistä nyt muurin aukossa vartioina, että synnytys tapahtuisi normaalisti. Jesajan 62 olisi syytä nyt ottaa hyvin tarkoin esille toteutettavaksi. Ja tässä tahtoisin nyt tässä Israelin juhlassa vedota teihin. 62.1. Sionin tähden minä en voi vaieta, ja Jerusalemin tähden en lepoa saa, ennen kuin sen vanhurskaus nousee kuin aamunkoi, ja sen autuus kuin palava tulisoihtu. Ja 6. Sinun muureillesi Jerusalem minä asetan vartijat. Älkö te milloinkaan vaietko, ei päivällä eikä yöllä. Te, jotka ylistätte Herraa, älkää itsellenne lepoa suoko. Älkää antako hänelle lepoa, ennen kuin hän on asettanut ennallensa Jerusalemin, tehnyt sen ylistykseksi maassa. Ajatelkaa, miten Jumala luottaa meihin, että me rukoilemme Israelin puolesta. Hän on asettanut meidät vartioiksi rukoilemaan tätä Israelin poikalapsen syntymistä. Ja sanomaan Israelille, joka nyt pelkää, lohduttakaa, lohduttakaa minun kansani. Pelastus tulee. Ei sinua tuhota. Herra ilmestyy. Se tarvitsee nyt tukijoita, ystäviä, esirukoilijoita, ja siksi me olemme täällä tänä iltana. Ja koko tämä mätänevä maailma, josta Raamattu sanoo, missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat, tarvitsee nyt meitä uskovia enemmän kuin koskaan maailman suolana ja maailman valona. Olin viime sunnuntaina puhumassa Etelä-Vantaan helluntai-seurakunnassa aiheena New Age, steinerilaisuus ja menestysteologia. Ja siellä oli venäläisiä pastoreita ja muita kuuntelemassa, ja heille tulkittiin tämä puhe. Kokouksen jälkeen he tulivat luokseni ja sanoivat, veli, meillä ei ole mitään tällaista kirjaa Neuvostoliitossa kuin ovat nämä sinun kirjasi. Kääntäkää nämä venäjäksi. Maa on täynnä harhaoppia, medioita, henkiparantajia. Me tarvitsemme näitä kirjoja. Ja sanoin, että nämä on aika vaikea kääntää venäjäksi. En tiedä sellaista kustantajaa, en tiedä kääntäjää.
en minä antaisin teille nyt tämän esirukousaiheeksi. Tämä on toinen puoli lähetystyötä. Minä niin kuin muutkin julistajat viemme sinne evankeliumia. Mutta toisaalta meidän tulee olla valmiita taistelemaan harhaoppeja vastaan. Ja auttaa eksyneitä takaisin Jeesuksen luokse. He tarvitsevat todella tällaisen kirjan. Minä heräsin. Minä en ollut ajatellutkaan tätä asiaa. Ja kun olin siinä keskellä niitä venäläisiä ja ajattelin, että kuinka nämä nyt voitaisiin kääntää, se on vaikeata. Jumala pani minun suuhuni suorastaan sanat, minähän voin tulla sinne itsekin. Ja toinen veli katsoi minun sellaisella rakkaudella, aivan niin kuin Jeesus olisi katsonut, että minä rakastuin venäläisiin. Mutta jälleen nämä kiusalliset kysymykset, vaikka me rukoilimme, että Jumala johdattaisi niin, että voisin mennä sinne Ukrainaan. Miten? Mistä minä saan tulkin? Minä en osaa sanakaan venäjää. Paitsi harasho. Ja niin poispäin. Lukemattomia kysymyksiä. Jälleen panisin tämänkin asian teidän esirukouksiinne. Sillä missä minä kuljen, siellä on minun seurakuntani. Te olette nyt minun seurakuntani. Jos katsotte tarpeelliseksi lähettää minut sinne, niin minä menen, jos Jumalakin niin tahtoo. Rukoilkaa minulle avattuja ovia. Rukoilkaa, että nämä kirjat voitaisiin kääntää. Ja rukoillaan nyt Israelin puolesta. Maailman kansojen puolesta. Persialahden tilanteen puolesta. On kauheata ajatella, että heti ensimmäisen vuorokauden aikana 10 000 miestä kaatuisi siellä. Ollaan nyt tässä totisessa rukouksessa. Jeesus. Isä, opeta meitä rukoilemaan niin, että meidän rukouksemme todella kuultaisiin taivaassa. Herra, anna meille kaikkein ensiksi kaikki meidän syntimme anteeksi. Jokaiselle tässä salissa. Anna anteeksi kaikki tottelemattomuus, kaikki laiminlyönnit, kaikki valvomattomuus, että me emme näe maailman tilannetta ja Suomen tilannetta niin kuin pitäisi. Että me emme puutu siihen. Meillä ei ole rakkautta. Meillä ei ole tuskaa sieluista. Me olemme niin omahyväisiä, itse rakkaita ja ylpeitä. Isä, anna meille anteeksi. Puhdista meidät. Ja me vielä riitelemmekin keskenämme. Anna keskinäistä rakkautta Kristuksen seurakuntaan tässä maassa ja kaikkialla. Halleluja. Kiitos Jeesus, että olet täällä tänä hetkenä. Uudista meidät jokainen. Puhdista meidät jokainen. Uudista kutsusi meidän sydämessämme Jumalan valtakunnan työhön. Herra Jeesus, kiitos, että me saamme elää tällaisessa ajassa. Mutta auta meitä muistamaan, mitä Esterille sanottiin. Etkö sinä juuri tällaista aikaa varten ole päässyt kuninkaalliseen arvoon?
Herra, opeta meitä näkemään vastuumme tästä kuolevasta maailmasta ja kansastasi Israelista ja Venäjän kansoista, naapureistamme. Herra, avaa meidän silmämme näkemään ja meidän korvamme kuulemaan. Päästä meidät paatumuksestamme. Herra, armahda meitä. Auta meitä tajuamaan, että meillä ehkä on vain muutama vuosi jäljellä. Että me tarttuisimme tänä päivänä alttarin sarvien ja lähtisimme sinun työhösi. Jeesus, avaa meidän silmämme. Kutsu meidät, Herra. Siunaa tätäkin paikkakuntaa herätyksen armolla. Siunaa meidän sukulaisiamme ja ystäviämme, lapsiamme. Herra, armahda heitä. Ja Herra, sinun kätesi pidättävät vielä armeijoita siellä kaukana ryntäämästä toisiansa vastaan. Siksikö, Herra, että vielä joku ehtisi sisälle Jumalan valtakuntaan? Sinä olet pitkämielinen Jumala. Tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Jeesus, nyt me vielä voimme. Näytä meille jokaiselle oma työpaikkamme. Ennen kaikkea tee meistä esirukoilijoita, vartijoita Israelin ympärillä. Jeesus, kuule kansasi rukous. Armahda tätä valittua kansasi. Herra, anna sille anteeksi, että se sanoisi, tule Herra Jeesus. Kiitos, että sinä sitä koettelet. Kiitos, että sinä olet sitä kutsunut. Kiitos, että olet ollut pitkämielinen ja johdattanut sen omaan maahansa. Kiitos, että saamme uskoa, että Raamatun sanan mukaan sinä ilmestyt omalle kansallesi. Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Siunaa tuota maata ja tuota kansaa. Siunaa sen johtomiehiä. Anna oikea neuvo ja viisaus. Siunaa niitä, jotka pelkäävät. Rohkaise heitä, Herra. Lohduta heitä. Anna heidän nähdä, että heidän keskellänsä seisot sinä, Jeesus Kristus, Jumalan poika. Kiitos, Jeesus. Herra, me ylistämme sinua. Me kiitämme sinua. Sinä olet todella elävä, ylösnoussut. Sinä annat tulevaisuuden ja sinä annat toivon Israelille. Halleluja. Anna vielä monille miljoonille tässä kansojen meressä, joka nyt vahtoaa. Anna monille miljoonille vielä pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Lähetä työmiehiä elopellolle. Anna vielä monille tässä meidänkin maassamme ja kansassamme. Herra, armahda meitä. Kiitos rakkaudestasi. Ylistys ja kunnia sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Amen. Jos ei teillä satu näitä kirjoja olemaan, niin minä toin tänne muutaman